pyytänyt. No niin, aletaan lentotilaisuus Rops Hups-ottelun jälkeen. Rops on johtunut tiukasti numero 2-1 ja paikalla on molempien joukkojen päävalmentaja Juha Valinen, Rops ja Marko Rajamäki. Hups sekä pelaajista Urho Nissilä Hupsista ja Mika Mäkitalo Ropsista. Ja aloitetaan nyt vierasjoukkojen pelaajan kanssa. Urho, minkälaisen fiiliksi poistuit kentälle? No, tietenkin vähän pieni pettymys, koska ei saatu sitä tasoitusta, että lopussuttaan, niin saatiin hyvin painetta, mutta ei saatu tasoitusta, niin tietenkin vähän harmi. No mitä omassa pelistä piditkö, että oli onnistunut peli? No ihan ok peli, mutta kyllä jäi parannettavaa tietenkin, kun ei voittu joukkoon. Eli voitto oli tavoitteena? Niin oli, aina on. Okei, Urho, oli kysymyksiä. Se on loistava kausi takana. Tietysti, mitä tuntui pelata tämmöinen neljän alukausi panosta, niin vapautettiin tiivistä. Rops oli tietenkin vähän pakkovoito edessä, ettei tullut isompia panoksia. Vaikuttaa sinun tai tähän joukkoon? No, kyllä se tietenkin on vähän rennompi pelata, kun ei ole niinku, enää niinku silleen panossa, mutta tietenkin kyllä me halutaan niinku tietenkin voittaa. Niin. Siellä on paljon. Ei ole Urholle, niin jatketaan kotijoukkojen pelaaja Mika Mäkitalo. Onko sun mahtava fiilis varmaan? On totta kai. Ensi vuonna Eurooppa. Siellä on yksi peli jäljellä ja me haetaan sitä kulmasta mitä. Eli tämä ei riitä vielä? Tämä ei ainakaan mulle riitä henkilökohtaisesti. No, mitä tämän päivän pelistä muuten mieltä? No, helvetin hyvä asenne täytyy sanoa, että jokainen antoi kaikkea ja mun mielestä näkyi kentällä. Ja Kups pisti hyvin vastaan tänään ja me tiedettiin, että tulee tosi tiukka ja taistelupeli, mutta onneksi me klaarattiin se, että saatiin se 2-0 siihen taululle, mutta joo, he teki sitten kavennusmaali ja oli kyllä vähän lähelläkin, että ehkä tasoitus olisi tullut, mutta niin myös meilläkin oli paikkoja ratkaista se ottelu lopullisesti siinä. Siinä oli paljon tolppia ja muutenkin maalintekopaikka, mutta tosi tyytyväinen maan meidän esityksessä. Ja niin sanotun voittomaan. Joo, no se oli Borjan tosi upea laukaus. Helppo panna sitä. Helppo panna joo, täällä vipuvaaren kanssa. Niin. Kyllä, kyllä. No niin, kysymyksiä. No sinä oli tosiaan paikkoja puolin kymmentäkin ja varmaan vähän enemmänkin, niin mistä se jäi kiinni? Maalintiko tietysti aina haastaa, mutta oliko sinä jotain niin erityistä, miksi se jäi vielä se 3-0 siitä paukalta? Mikä olisi ehkä katsoa lopullista tai peliä? Niin, no en mä tiedä. Tämä on toi kysymys, mikä aina kysytään, että minkä takia pallo ei mene pussiin. En mä tiedä, siis niin. Ehkä huono tuuri, mä en tiedä, mutta asenteessa ei ainakaan kiinni ollut tänään. En osaa sanoa muuta. Vielä kysymys. Jos ei ole, niin päästetään pelaajat suihkuun tässä vaiheessa ja jatketaan valmentajissa. Kiitos. No niin, ja vierasjoukkojen valmentaja Marko Rajamäki, aloitetaan sinun kanssa. 2-1 tappio. Hyvin yritetty lopussa nousta, mutta jäitte vähän takaa jo vaille. Minkälaiset fiilis? No joo, totta kai pettynyt, kun hävittiin toi peli. Mutta täytyy rehellisyyden nimissä sanoa, että kyllä Ropsi oli tänään tuon maaliverran mun mielestä pelillisesti edellä. Niiden semmoinen pieni, ei missään nimessä vielä älkää ymmärtää jo väärin, että me oltaisiin huonolla asenteella pelannut, mutta noiden tahtotila oli ehkä sitten se pirun verran kovempi kuin mitä meillä oli. Ja vähän kuvaa semmoista samanlaista peliä, kun Ropsi oli Kuopiossa käymässä, niin me voitettiin selkeästi niinku kamppailut ja semmoinen karvojen verran enemmän tahtotila siinä pelissä meni meille, fyysisesti peli meni meille siellä Kuopiossa. Ja nyt ne kaikki tilanteet kääntyi Ropsille tänään ja mun mielestä oli, vaikka me saatiin sitten siihen loppuun se 2-1 kavennus ja yksi pallo semmoinen irtonainen siellä boksissa, mutta rehellisyyden nimissä niin mun mielestä oikeutettu tulos siinä mielessä, että Ropsi ansaitsi 3 pistettä ja nyt ne tuli 2-1 lukemin. Ja onnettunut Ropsilla on ollut fantastinen kausi heillä ja niillä tiukka kamppailu jatkuu siellä kärkikolmikossa ja me tehdään viimeisessä pelissä HJK:t vastaan, pelataan samalla asenteella, samalla työmoraalilla ja niin HJK:t vastaan kotona ja katsotaan mikä tulos siitä tulee ja sitten katsotaan ja niitä sarjataulukon muiden osalta, että meillä siinä mielessä ei ole kauheasti enää pelissä, mutta ammattisarja niin tällä samalla asenteella, samalla sykkeellä, samalla yrityksellä, samalla valmistautumisella mennään viimeisen HJK-peliin myöskin. Kuulostaa hyvältä. Markolle kysymyksiä, että tuli aika paljon käytyä läpi näitä asioita. Kysymyksiä.
pitää Juha Malisen kanssa hyvä. Meillä on onnittelut jatkosopimuksesta. Kiitos, kiitos. No, kiitos. Juha, 2-1 voitto ja varmaan mitalia tässä vaiheessa. Otatko vastaan onnitteluja vai mitä sanot? No kyllä, kiitos vaan. Onnea. No, mitäs fiilikset? Mitkä on fiilikset on tällä hetkellä? Voiton jälkeen se mitali varmistuu. No vähän herkistä. Eikä hyvältä tuntuu. Tuli iso bonus. Ei hyvä, onneksi olla hyvä. Siis napapiirille mitali, europaikka pelaamalla sarjassa ensimmäistä kertaa Veikkausliigassa. Taisi olla näin. Tai oli ensimmäistä tai toista, mutta aivan niin kuin mahtava kausi. Ja tänään asennejoukkoilla sen näköinen, että me halutaan se mitali. Meitä vaikeutti aika paljon se, että mietiskeltiin aika paljon, että KuPS tulee ja kun niillä ei mitään tekemistä nyt kärkipeleihin ja lähtevät aamulla bussilla liikkeelle, että mikä on asenne. Jumalauta oli asenne, että kyllä siellä tultiin ja miestä otettiin kyllä ihan reippaanlaisesti, että koko ajan rajamailla ja KuPS antoi kyllä niin kuin miehekkään vastuksen, mutta että pystyttiin sitten, Mosan maali oli se, joka käänsi ja sitten sen jälkeen seuraava tilanne ja myös se, että sillä hetkellä me pystyttiin se kääntämään. Mutta kaiken kaikkiaan, niin nyt kun ollaan mitali saatu, niin tää on, ei tästä voi niin kuin nauttia ja herkistellä. Ja nyt seuraava viikko niin me päästään niin kuin pelkästään huuhtomaan sitä kultaa Seinäjoen selän takana. Tästä tulee niinku semmoinen ainutlaatuinen syksyinen viikko tänne napapiirille, että pelkästään saadaan ajatella vain kultaista mitalia. Se voi olla hopea, se voi olla pronssi, mutta se on Euroopan paikka joka tapauksessa. Mutta en olisi uskonut, että tämmöiseen tilanteeseen päästään, että kaikki on vielä tietyllä tavalla mahdollista ja viimeistä viikkoa pelata. Siinä tuli pitkät selvitykset, kun Juhalle kysymyksessä. Onnittelut Pohjois-Suomeen. Täältä tulee, täällä on Ropsi mitalia ja Kemi nousee ja muuta. Täällä tulee monta pohjoisen matkaa vielä.